Mitkä on Iina tunnelmat? Hyvät tunnelmat, ihanaa. Hieno päivä. Hyvä. Vähän mäkin täyttää 25 ja sitten on tänne noin... Iina täyttää 26. Joo, mäkin täytän joo ja sitten tota, niin meillä on Euroviisusta lätkääkin vielä tulossa. Hyvä ilta tulossa. Hyvä ilta, hyvä päivä. Kiva olla taas Mädillä. On, on, tosi kivaa. Mä oon ihan tyytyväinen. Hyvä, hyvä.